ja tervetuloa taas uuden case-kalenterin luukuun pariin. Se olisi 16. päivä joulukuuta ja tässä kalenterissa me metsästetään jotain todella arvokasta, joka saisi meidät jollain ihmeellä kirittyä tuohon rahaa käytettyyn osioon, joka on siis tänä päivänä 734 euroa. Eli tänään avataan taas 50 keissejä. Onneksi tämä video on toteutettu kaupallisessa yhteistyössä Skinvaultin kanssa. Skinvault on kotimaisen CS-keisarin perustama CS Marketplace, josta sä voit ostaa kaikenlaisia CS-itemeitä aina keisseistä, tarroihin ja playskineihin jopa 30% edullisemmin kuin Steamista. Mä muun muassa oon tätä kalenteria varten ostanut sieltä paljon skinejä ja käynyt sieltä selailemassa parhaimpia tarjouksia. Löysin esimerkiksi tämmöisen Skeleton Knifein, joka oli tosi hyvässä hinnassa. Kävin heti katsomassa Steamista, että mikä on sen alin ostotarjous, ja huomasin, että mä teen aika hyvää profittia, jos mä ostan tämän skinin täältä Vaultista ja myyn sen Steamissä, ja näin ollen mä saan paljon enemmän rahaa käytettäväksi muun muassa näitä case-kalentereita varten. Skinvaultin käyttäminen on tosi helppoa. Rekisteröidytte vaan sivun oikeasta ylänurkasta, kirjaudutte teidän Steam-tilillä sisään, laitatte teidän profiilitiedot kuntoon, eli laitatte sinne teidän trade urlin, pistätte sinne teidän Steam-api-avaimen, ja pitäkää tosiaan huoli siitä, että teidän Steam-profiili on julkinen, eikä teillä ole mitään trade-bänni-rajoituksia siellä, eli teillä on Steam-guardi ollut käytössä tarpeeksi pitkään. Sen jälkeen ei muuta kuin tekemään ostoksia. Rekisteröityminen on täysin ilmaista, ja kaikki, jotka rekisteröityy nyt Skinvaultiin tuolta videon kuvauksessa olevasta linkistä, niin osallistuu automaattisesti 1000 euron Karambit Tiger Tooth Skinin arvontaan. Joten nyt jos koskaan kannattaa käydä kurkkimassa, sieltä löytyy itselle jotain kivoja skinejä, vaikka joululahjaksi itselle tai kavereille. Mutta eiköhän lähdetä availemaan taas keissejä. Vaihdetaan taas hei meidän taustaa. Mä oon pahoillani tyypit, mutta mä oon oikeasti vähän sitä mieltä, että tää tausta saattaa olla kirottu. Joten mä otan täältä nyt jotain todella villiä. Kokeillaanko Miragea? Miltäs kuulostais Mirage? Uff, tää on kyllä niin defaultti. Vai miltä näyttäis Vertigo? Pitäisikö meidän kokeilla tätä Vertigo-taustaa? Ehkä me kokeillaan tästä eteenpäin joka päivä eri taustaa. Tänne mä otan taas 15 laatikkoa, taas recoil-bokseja ja taas sirpaleisia bokseja, mutta ollaan myös heitetty joukko vähän Spectri 1. Ne oli joku reilu pari euroa kappale, joten 50 openingin suunnilleen tänään. Aloitetaan näistä sirpaleisista bokseista. Näitä me ollaan avattu jo paljon. Täältä edelleen metsästetään Brinstreamia ja Anubiksen legionaa ja tietysti sitä puukkoa. Let's go! 15 boksia avataan tänään. Ja nyt olisi hyvä hetki luikauttaa meille se mora, koska peli, mä kerron sulle nyt jotain. Mulla ei ole housuja jalassa tällä hetkellä, eli mä voin hyppiä tästä riemusta, joten nyt sä voit antaa mulle sen moran, koska sä nolaat mut sit, jos sä annat sen. You know. Joten joo, mutta on hyvä alku. Starttrack MP5 SD Kit Bash. Tää on Lillanpohja MP Femma ja siellä mun katsojissa on monia, jotka ihailee tätä MP5 jostain kumman syystä. Ehkä se on se hiljaisuus tässä pyssyssä tai jotain muuta, mutta ei ole tosiaan mun loadoutissa käytössä. Mitähän tää mahtais maksaa? Pakko nyt arvotella, kun se on liila ja se on Starttrack vielä. Mä veikkaan, että se maksaa 31 senttiä. Se voi olla ei hemmetissä. 22 senttiä sittenkin. 22 senttiä. Kuinka paljon meni pieleen? Ai että en malta odottaa, että pääsen katselemaan sitten editointivaiheessa. Noniin, let's go. Miltä kuulostaisi yksi Anubiksen legion? Mulla on yksi punainen hei unboxattu tässä kalenterissa, toinen maistus. Ja ei kyllä se vaan sitä kasettia taas. Tätä nähtiin muun muassa, kun pari päivää sitten availtiin näitä samaisia bokseja. Ja edelleen huonossa kunnossa. Täällä ollaan niinku nyt työmaalla. Tuolla vähän tuommoista johtoa näkyvillä ja joo, voisiko tää työmaa tausta meille jotain tuoda? Pakko myöntää, että tässä niinku case opening näkymässä toi tausta, niin on ehkä vähän tylsä. En oo sen kummemmin arvioinut noita muita, että mikä näistä olisi paras. Mut hei, sieltä tuli toinen liila jo, Tech9 veli. Ja moni tykkää tästä skinistä, koska täällä on tosiaan toi terroristin naama löytyy tosta. Tuo on kyllä hauska yksityiskohta, pakko kyllä sanoa. Ihan hauska tekkiskini, mutta itse en ole mikään tekkipeluri, joten pitäkää hyvänänne. Se on kuitenkin liila, näitä pitää juhlistaa. Moni siis kysyy aina, että mitä noille skineille tapahtuu, joudutko antaa ne pois? Kun tää sponsoroitu kalenteri, niin ei, mä saan pitää nää kaikki, mutta ei nää nyt hirveästi lämmitä mieltä, kun ei näistä nyt ihan hirveästi ole tullut tiedestä. Kyllä me siksi haetaan sitä kultasta, se olisi tosi hienoa. Kaikki tää 24 päivää avataan näitä, Eetu kuvailee näitä ja editoi näitä videoita, niin olisi kyllä tosi kiva nähdä täältä jotain eeppistä hyvää, kuten se kultainen itemi. All Rustia tarjoilee meille. Toi me ollaan jo nähty. All right. Viides boksi tälle päivään ja viimeinen sirpaleinen tähän.
tähän 16 luukkuun. Ei tarjolle vieläkään sitä moraa, mutta tarjolle meille taas sitä riimoa, joka näyttää jotenkin ihan eri väriseltä kuin aikaisemmin. Johtuuko se siitä, että tää on niinku ihan erilaisella taustalla vai miksi tää näyttää ihan eri väriseltä nyt? Mun mielestä se on ollut vähän semmonen rusehtava. Ehkä se sitten ei oikeesti oo. Ehkä tää on vaan liian kontrastinen tää tausta. En mä kyllä tykkää tästä vertikotaustasta. Ehdottakaa kommenteissa, mikä tausta vaihdetaan ensi luukkuun ja otetaan se käyttöön. Okei, avataan rekoilit tähän alta pois. Nämä me ollaan nähty miljoon kertaa. Tälläkin toi printstreami, mutta se on uspin muodossa tällä kertaa sitten värivääristymä avikka ja tästä saa ne hanskat. Ja mä otan nyt oikeesti ihan mitä vaan pinkkiä parempaa tässä kohtaa. Me ollaan nähty niin vähän tässä case-kalenterissa. Hyviä juttuja. Sieltä tulee maastoapinat, Mac 10. Näitä on muutama nähty ja näitä on myös yksi kappale myyty tosiaan Skin Vaultissa. Ja nyt alkaa muuten pikkuhiljaa nousemaan noista unboxatuista itemeistä noita trade banneja. Eli mä voisin alkaa laittaa näitä Skin Vaultin myyntiin. Mä luulen, että mä saatan laittaa jouluaattona tai jotain myyntiin näitä skinejä tonne Skin Vaulttiin, niin mä kyllä sitten ilmoittelen teille. Mä en tiedä, mitä mä niille kaikille teen. Osa tosiaan on tuolla jemmassa odottamassa jotain. Pitäisikö niillä tehdä joku trade-upi? Sitä on ehdoteltu paljon. Clock 18 talvinen. Onks tää muuten ensimmäinen tämmönen tästä? Ollaan me ehkä yksi saatu. En mä tiedä. Tää näyttää itse asiassa aika rajulta Clockilta. Miten? En mä olla varmaan tämmöstä saatu. Tämähän on aika villin näköinen. Tai se on vaan tää tausta. Tää näyttää eriltä. No en tiedä, aika makea, näyttää kyllä ihan tämän lelupyssykältä myöskin, mutta tosi poikkeuksellinen glockiskin. En ole nähnyt kenellekään tämmöistä kannossa ainakaan omissa peleissä. Ja toi voisi olla ihan varmaan aika hyvä budjettiskini kyllä. Mut niin, moni on ehdottanut, että pitäisikö tehdä jotain trade-up-juttuja. Jotain semmosia mä oon suunnitellut kyllä myöskin, että ainakin noita sinisiä täytyy käydä vähän lävitteet. Tulisiko siitä sitten loppukuusta välipäivinä joku YouTube-striimi tälle kanavalle, kun me vaikka tehdään niistä trade-uppeja. Voi ei, se näytti siellä sitä pinkkiä. Mutta se antoi meille Flora Carnivora. Näitäkin me ollaan nähty jo tässä kalenterissa, mutta hei, se on Liila. Se on Liila. Me otamme myös Liilat vastaan. Tervetuloa. Mutta joo, ei tääkään nyt ihan hirveästi säväyttele. Auta niitä kasvamaan isoiksi ja vahvoiksi. Joo, siellä on tommoista niinku tappurakasvia tai jotain. Näyttää just siltä, että se pitäisi kyllä ihan ensitekijöikseen kitkeä tuolta omalta pihalta, jos sinne semmoista ilmestys. Mutta mitä seuraavaksi kitketään? No näköjään kitketään vanha kunnon pudota minut. Voin kertoa, että tämän keskalaterjakin ei tarvitse kyllä rekyyliboksia, eikä sirpaleista, eikä revolutionboksia enää hirveästi availla, eikä snakebitea, koska näitä on laavattu niin paljon. Mutta mä haluaisin tuulata kalliisiin bokseihin, havata niitä vaan muutaman päivässä. Mä mieluummin availisin useamman laatikon, että me ehkä saataisiin sieltä tai siistiä, mutta ja sit käy tälleen, me saadaan negev, pudota minut. Kuten tiedätte, niin tuo negevi, se pudotetaan kyllä pois tosta loadoutista välittömästi. Se laitetaan tonne pukin salakonttiboksiin odottelemaan seuraavaa kohtaloa. Ihan niin kuin tie sulkukin. Tää näyttää siis ihan eriltä tässä valossa, tyypit. Siinä office taustassa se oli ihan musta, mutta tässä vertikossa tää on ihan tumman sininen. Tää on tosi kirkasta. Tämä mappi. Nämä kaikki skinit näyttää tähän eriltä tästä. Tämä on itse asiassa ihan hyvä idea, että me vaihdetaan näitä taustoja, koska se tuntuu siltä, että me avataan ensimmäistä kertaa esimerkiksi tiesulku. Tämä ei ole mun mielestä missään vaiheessa näyttänyt näin hyvältä tässä. Joten kiitos Vertigo tausta. En olisi uskonut, että sanon tuolta sinusta tiesulku. Viimeisenä, mutta ei vähäisimpänä Spektri-aselaatikko ykköstä. Täältähän me oltaan tietysti Verivala AK tai USP Neo Noir. Tämä uskon, että tämä on arvokkaampi, joten mä mieluusti kyllä ottaisin sen. Ja jos sen saisi vielä sitä trackina, se olisi kova. Täältä me muun muassa kopattiin syksyn lehdet todella nätissä ruskan sävyssä. Tykkäsin siitä kovasti, se on säästössä tuolla. Ja tästä tosiaan tulee myös puukko. Siitä mä tykkään todella paljon. Mä nimittäin niin haluaisin, että me saadaan, kun mä edelleen uskon siihen, että me saadaan kaksi moraa tässä case-kalenterissa, niin ne on moria eikä hanskoja. Sieltä tulee tää SCAR 20 pohjapiirros, minkä mä oon manannut alimpaan kirosanaan jo useampaan otteeseen. En tykkää tästä, mutta joku sieltä tuli mulle sanomaan, että mä voin ottaa ton, toi on mun lemppari skin ja toi on mun lemppari ase. Ja jos jonkun lemppari on se SCAR 20, niin älä laita tällaista. MP7 Akoben. Tässä on tämmöset himmeet Ruotsin lippuvärit. Ainakin tässä Vertigo-meiningissä ja näkymässä. Ei hitto, että on kyllä huonossa kunnossa tämäkin. älä laita tällaista. Okei.
me ollaan saatu kolme liilaa, ja nyt olisi aika antaa neljäs liila, sit pinkki, ja sit kultainen. Joo, nämä ennustan. Anna tulla vaan Spectre 1, ei herranjumala. P250 väre. Tää on kyllä itse asiassa ihan siisti skini kans. Mä muistan, että aika monilla oli tää silloin, kun tää boksi tuli, että tavattiin aivan hullun lailla. Monella oli tää P250 skini käytössä. Nyt mä halusin kysyä kaikilta teiltä P250 enjovereilta, jotka katselette näitä case-kalenteriluukkuja. Mikä on paras skini teidän mielestä P250? Mulla on tuolla useampi P250 skini, mistä mä tykkään tosi paljon, kuten Inferno. Sitten mulla on siellä se punainen, superpunainen. No nyt on pakko käydä vähän ihailemassa. Löytyykö se multa Equipista täältä? Ei ole kummallakaan puolella. Katsotaan tuolla. Toi Vainajat Muertos. Tykkään tästä kovasti. Ja sit mulla on täällä myös tää Robocroco. Mä harmittaa, että tää ei oo sitä track. Mä nimittäin tykkään tästä tosi paljon. Tää tulisi tosiaan Spectre 2 -boksista. Ja nyt avataan Spectre 1. Mut joo, kertokaa P250 enjoverit. Mikä on paras kiinni P250 ja miksi? Toiseksi viimeistä laatikkoa viedään. Ja se on helvetin oksidiroihu. Mulla on tätä Spectre 1:stäkin jonkin verran availtu, ja täältä on tullut tätä oksidiroihua aikaisemminkin. Harmi vaan, että tääkin on ihan hirveessä kunnossa. Korostuu tätä niin hirveys tässä vertikossa. Ei kyllä tyypit. Tää näyttää tosi pahat. 16 päivää avattu näitä saakelin bokseja, ja tästä lähtee viimeinen. Ja nyt tulee se mora. Jos ei tuu moraa, niin sit mä avataan huomenna lisää laatikot, niin se vaan menee. Joo, niin siinä vaan kuhaa tulee sieltä. Suoraan Rapalan uistimesta otettu toi kuosi tohon noin. Mä en tiedä kuka näitä saakelin kalaskineja tähän peliin on suunnitellut. On kuhaa ja sit on siikaa ja muuta, mutta tää on niinku tosi tämmönen autenttinen ja realistisen näköinen. Etenkin näillä asetuksilla CS2. Mut vittu, siis katkaistu haulikko on karmea haulikko. Siellä on miljoona muuta parempaa vaihtoehtoa. On se XM Nova. Mä en tiedä, miksi kella olisi ikinä Equipistää. Te, jolla on Equipistää katkaistu haulikko, te ootte absoluuttisen hulluja tyyppejä. Mutta kuha tuli siellä. Päivän 50 on heitetty nyt niin sanotusti Molokin kitaan. Kyllä sieltä muutama liila tuli, mutta tässä ruudulla lukee nyt se, miten näistä tienattas, jos mä nää Steamien myisin. Ei varmaan juhlita. Ei varmaan juhlita. No, mut hei, huomenna on kolmas adventti sunnuntai, ja huomenna avataan taas lisää laatikoita. Kiitos todella paljon, että katselitte tämän keskanterin luukun. Muistakaa se yläpeukku, tilata kanava, ette missaa loppuja luukkuja. Vähin käy päivät. Nyt tarvis hei peli vähän tsempata. Nähdään taas huomenna. Se on. Moro.